Hyvää huomenta YouTube ja tervetuloa seuraamaan mun ihan tavallista dieettipäivää. Kello on nytten 8:30. Mä oon täällä lähdössä salille. Keitän tässä just mun PVO-kahvia, koska mä tykkään juoda aina kahvia ennen treeniä. Mä en käytä mitään PVO-valmisteita. Viikon 3. kerta kun menen salille. Mä käyn tällä hetkellä 4 kertaa viikossa. Ja sitten totta kai kardio on, mutta se on tossa kotona toi pyörä, niin kardiot on erittäin helppo toteuttaa. Ostin sairaan hienon teepaidan. Tuolla lukee takanakin. Se ois, kuulkaas, 8 viikkoa kisoihin tai kauden ekaan kisaan. Eli 7 kovaa viikkoa plus sitten viimeistelyviikko. Ja nyt mennään treenaamaan olkapäitä ja käsiä. Let's go! Vitsi, mulla oli siis koko treenain ihan super kylmä, koska ulkona on 20 astetta pakkasta niin yhtäkkiä. Niin siis yölläkin mulla oli ihan sairaan kylmä. Ja nyt koko treenin ajan. Mut nyt kotiin syömään, oli hyvä treeni. Tein myös vatsoja loppuun. Niin aina treenin jälkeen on kyllä yhtä hyvä fiilis. Treeniltä tultu kotiin, vaihoin vähän lämpimämmät vaatteet, koska olen ihan syvä jäässä. Pilkon kasviksia mun lounaaseen. Mä teen jauhelihaa ja sitten kasviksia. Aina kun mä syön, niin tässä saa samalla hyvin editoitua päivän treenin klippejä, koska yleensä tulee just kuvattua Instagram-story tai TikTokiin jotain treenijuttuja, niin tässä on hyvä aika editoida. Ja nyt olen löytänyt taas uuden suosikkikahvin, mistä tykkään tällä hetkellä. Se on tämä. Tässä on oikeasti ihan sairaan hyvä maku. Tässä on joku kaakao niin kuin maku, ja tää on silleen melkein tumma. Ja mä tykkään tummasta kahvista, joten tää on erittäin hyvää. Kävin tässä myös kaupassa. Ostin muutamia ihan perusjuttuja. Ostin maitorahkaa, 4 purkkia, sitten Funlightia, tätä pinkkiä mä tykkään laittaa niinku maitorahkaan makuutuomaan. Sitten kananmunia, koska näitä menee tosi paljon, tai itse asiassa keittää näitä nyt taas välipalalle. Muuta en ostanut, koska pyrin niinku silleen, että mä käyn kerran viikossa isosti kaupassa ja sitten ostan aina viikon varrella just tämmösiä niinku pikkujuttuja, mitä tarvii lisää, jotain proteiinilähteitä ja Funlightia ja muuta, mitä mä nyt dietille käytän paljon. Alan tekee nytten töitä. Mä äsken kävin jo sähköpostit läpi, mutta julkaisin uuden TikTokin. Tein liikkeitä käsille ja olkapäille. Kannattaa käydä katsomassa se. Ja nyt on muuten kaikki valmiina kauden ekaan kisaan. On niinku meikki, hiukset, kisaväri, kaikki niinku yöpymisjutut, kaikki tommoset mietitty. Et nyt ei tarvii niinku enää mitään varausjuttuja tai ilmoittautumisia, vaan nyt vaan keskittyy oleelliseen, eli siihen valmistautumiseen. Mulla tuli yhtäkkiä kans mieleen tässä, kun mä aloin editoimaan niin kun TikTokia, ja sit mä olen miettinyt tätä vlogia, niin mä en ole tainnut näyttää mun tän kauden kisabikineitä YouTubessa. Niin nyt mä näytän nämä. Siis nää on niin hienot, ja oikeesti näillä on silleen hauska tarina, koska mä olin aina ajatellut, että mä haluan siniset bikinit. Ja sitten, no mä sovittelin ja niinku just etin semmoista sopivaa sävyä.
Ja oli vähän, niin, koska niin mä haluun, että mulle tulee kisabikineistä semmonen tunne, että että noi tuntuu oikealta, koska niiden pitää sopia sulle ja oikeasti tuntuu siltä, että nämä on ne mun bikinit. Sitten yksi ilta mä vaan selasin niin jotain Instaa ja siellä tuli noi bikinit vastaan. Mä olin silleen, noi on ne. Ja siis oikeesti tää väri on niin upea. Siis nää on vaan niin hienot. En malta odottaa, että päästään näihin tekemään luukki ja muutenkin kokonaisuus. Nää on niinku, näissä on mustaa pohjaa. Mulla oli viimeksi siis niinku mustat bikinit, niin tykkäsin siitäkin. Ja sit tässä on just tämmöstä neonkiveä, vähän sinistä. Ja sit tietysti liilaa, niin nää on niin hienot. Olen innoissani. No niin, sit olisi päivän toisen treenin aika. Kardio ja katson samalla sarjaa, niin aika menee nopeammin. Ja siis oikeesti tämmöiset pitkät kardiot menee niinku dietille ihan silleen tosi nopeasti. Ja sit jos niinku kisakauden ulkopuolella tekis näitä, niin nää tuntuu ikuisuudelta. Mut siis tässä nää menee käden käänteessä. Huhhuh, se oli siinä 50 minuuttia tasasykkeistä kardioa. Ja nyt on päivän treenit tehty ja oikeastaan myöskin työt. Eli loppupäivän vapaata. Dietillä mä oon kyllä koko ajan keittiössä. Mut nyt preppaan vähän ruokaa. Mä laitan pakastekasviksia uuniin. Tää on nyt samalla vähän tämmönen mitä syön päivässä. Mä tein tosiaan mulle ruuan messiin, koska mä lähden muutamassa tunnissa pois. Täällä on seiti, kasjupähkinöitä, sitten wok-vihanneksi, missä on porkkanaa, kaali, jotain perustämmöstä. Niin se messiin. Myös iso vesipullo mukaan, sit siellä on mukana kollagesetti, koska mä menen siis poreileen, niin sitten saa rennot vaatteet päälle. Shit, mennään. Tulin just kotiin ja nyt rupean tekemään joka iltaisia ihonhoitorutiineita. Pesen mun meikit pois. Täällä valmistuu iltapala. Tulee rahkaa ja siihen soijalesitiiniraetta. Ja tuolla keittyy puuro. Teen riisihiutaleista ihan pienen puuron. Siis nää on ihan parhaita. Jos tykkäät riisipuurosta, niin näille iso suositus. Siinä on nyt valmis puuro ja sit iltaisin otan vitamiineja, niin omega-3, sinkki plus C ja magnesiumia. Nyt on iltapala syöty ja taas yksi diettipäivä takana. Päivät menee kyllä ihan super nopeasti. Nyt iltatoimet, hampaiden pesut vielä. Ja sit nukkuu. Huomenna on taas uusi diettipäivä, about samat kuviot. Niin, kiitos kun seurailet mun tavallista päivää. Ota mun muut somet seurantaan, jos kiinnostaa päivittäinen postailu dietiltä. Ja nähdään ensi videolla.